Melko lämmin on vieläkin. Mutta ei ihan niin hirviän kuuma kuin jonnekin aiempina päivinä. Mä ajattelin, että olisi sopiva keli saata tämä lavaa polttopuuksi. Tällä lavalla tuli nuo multasäkit. Tää on multasäkit, joita on tänne levitellyt. Ei niitä säkkejä, vaan sitä multaa. Tuota vähän pärreiksi. Polttopuuksi, saunapuuksi. Ajattelin ensin, että vetäisi tuolla sirkkelillä. Mutta jos kuitenkin, niin kokeilisi ensin sorkkaraualla ja masaralla. Saisi nuo naulat saman tien pois. Sinne se hävisi lava liiteri. Hyttysiä on niin paljon, sitä pitää saada pienemmiksi pätkiksi, että mahtuu saunapesi. Mutta odotellaan tuo hyttyskaven laantuminen ja sitten voi vetästä tuo katkaisusirkkelin tuolta. Yksi naulakin. Katkaisusirkkelin tuolta esille ja pilkkoa sille. Nyt voisi taas vähän kastella noita nurmikon tekeleitä. Viime yönä satoi kyllä vettä. Tuli oikein kunnolla. Mutta nyt se on taas päivä ollut niin kuivaa, että ei varmaan haittaa oikein vähän kastelle. Sinne letku menee keinun pesin tänään painepesurilla aamupäivällä. Aamupäivällä se taisi olla. Niin. Siinä on rastat paskoneet. No ihan tän. Pesin sen aamupäivällä nyt tässä alkuillasta niin taas kauhean määrä. No on rastata aika paljon niin tässä takapihalla hyppii ja etsii matoja. Matoja on niitä joskus mielenkiinnolla vähän seurannutkin. En tiedä miten ne löytää, ne kuunteleeko ne niitä matoja, mutta ne hyppii tuossa vähän ja sitten ne sieltä nappaa matoon nenässä. Ihan jännän näköistä touhua, mutta voisivat olla kyllä paskomatta mun keino. No niin, laitan pitkästä aikaa kokkiksi. Päiväkin on vaihtunut tässä. Niin laitan pitkästä aikaa kokkiksi tuo 35 linssi, 35 millisen. Kiinteä polttoväline, ei voi zoomailla. Se on toinen mulla on 24-105. Ketähän kameraan käy. Siinä voi niinku sillä tavalla zoomailla. Niin tulin testaamaan tänne aurinkoiseen sään. Minkälaista kuvanlaatua tulee? Tämä on vähän tämmöistä lähikuvaa, kun tässä ei zoomailla. Alkaa nämä aurinkoiset säät ehkä pikkuhiljaa tästä häipyä, kun huomiseksi on luvattu jo satteita. Ainakin jonnin verran. Taas kastelin noita nurmikon tekeleitä. Tuntuu, että on niin kuivaa ollut, vaikka se satoikin silloin yksi yö vähän reippaammin. Silti niin kuivaa, että en tiedä kasvaako tuo. Lähtekö nuo nurmikko kasvaa? Vaikka mä oon kastellut niitä, niin ne kyllä solahtaa se vesi tuonne ja saman tien ihan kuivaa.
Tuota kans. Tuota toista kastelin. Saa nähdä. Ei ole muutenkaan nurmikko kasvanut sillä, kun on ollut niin kuivaa ja aurinko helottanut, niin ei tuota kasva nurmikko muutenkaan kunnolla. Niin eipä ole tarvinnut niin tihiä ajella. Täällä on siili. Siilikin kahisi yksi ilta ja tuolla näin sen ihan tallusteleva. Yksi siili. Naapuri isäntä siellä leikkaa nurmikkoa. Nautitaan auringosta, kun sitä vielä on. Nyt on vaihdettu taas takaisin tähän normilinssi, mikä mulla yleensä on. Siellä näkyy vähän safety gearia. Käytiin naapuri isännän kanssa testaamassa minun kumikanoottia ja ei ihan ilman failia selvitty. Video on tulossa varmaan ihan lähiaikoina, niin pysykähän kanavalla, niin näette kumikanoottitestin faileineen kaikkineen.